tämän päivän driverit tuottaa niin vähän alakierrettä, että niillä olisi hyvä lyödä hieman ylöspäin tuohon palloon. Näin pallon saa lentämään pidemmälle. Tässä olisi teille helppo harjoite, mitä tehdä. Eli pallo tiin päälle. Mulla on tässä mailasuojus, toimii tosi hyvin tähän. Laitetaan se tänne parikymmentä senttiä pallon etupuolelle. Eli siihen ei tulisi osua. Eli jos mä pysyn hyvin pää takana tämän lyönnissä, niin tämä maila on jo nousemassa ja se menee tämän mailasuojuksen yli. Eli näin. Joo. Ei muuta kuin kokeilemaan, niin drivit paranee.